Ja voiko stoppaa Venäjän liskot? Ihan Jare tiedot, Lucifer näytti mullekin aika kipeet diskot. Puhuin teille muinaista jumalakieltä, sekä saamea ja latinaa oli sekin lento, missä Matella johti ja levyt möi platinaa. Alfa Omega ei seiso mun edessä, sitä paitsi se on yks äijä, se pitää mun timanttia kädessä. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman deeleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Mitäs henkimaailmassa sanotaan piristä? Muututkin ilkeeks ja ahneeks, kuka täällä on sit se, joka pelastaa liristä? Niin mä pelastasin tähän. Ne on piikkejä, mitkä sai mut puhuu pahaa, ja suuttumus siitä, kun ne haluu multa vaan rahaa. Anteeks silti. Mua ei kiinnosta mikään huumeisiin liittyvä pätkääkään. En haluu enää hoivaa douppaavaa muijaa tai velkasta jätkääkään. Niin, anteeks, mä oon ollut sellainen myös. Se käsitys ihmisyydestä ja mielen rakenteista lääkäreillä on aivan toinen totuus kuin miltä se tuntuu meillä. Niin on. Tuntuu. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teeleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Rahallisesti en pelasta enkä myy sulle huumeita. Ja voiko stoppaa Venäjän liskot? Ihan Jare tiedot, Lucifer näytti mullekin aika kipeet diskot. Puhuin teille muinaista jumalakieltä, sekä saamea ja latinaa oli sekin lento, missä Matella johti ja levyt möi platinaa. Siellä ne möi platinaa muuten, juu, ne möi. Alfa Omega ei seiso mun edessä, sitä paitsi. On sattunut myös pahoja asioita. On paljon hyviä, erittäin hyviä juttuja onnistuttu tuomaan elämiin, missä pahat tapahtumat, teot ja asiat on koskettanut ja tuonut surua, niin on saanut olla silti se, joka ainakin musiikilla ja olemassaololla on voinut helpottaa niiden oloja, joilla on paha olla, kun mulla on itsellä niin hyvä olla, kun on asiat niin hyvin. No, muakin koskettaa moni ikävä tapahtunut. Liian paha tapahtuu. En voi sille mitään. Itken välillä, mutta enemmän on valoa ja hyvää. Ja siksi en itke nyttenkään. Mä kerron jotain. Voi kun oiskin niin hyvin, niin kuin sanotaan, monelle nuorelle ja lapselle, kuinka meillä on Suomessa turvallista ja meillä ei täällä tapahdu murhia eikä mitään tappoja eikä puukotuksia eikä. Sellainen tämä on ollut joskus ennen kuin se karkasi pahasti ihmiskunnalla. Mutta siitä on miljoonia vuosia aikaa ja me ei edes oltu ihmisiä. No joo. Käydy on kaikenlaista siellä kaverien kavereiden luona. Ja niitten ja niitten piirit. Niin näitä ja näiden piireissä, tämän ja tämän, siinä ja siinä porukassa. Ne aina sitä ja tätä ja niillä käy tätä ja tätä ja ne on semmosia ja semmosia. Ei noin. Ei tollain. Me ollaan jokainen oman elämämme johtajia. Ja jos onkin kavereita,
ja hetkellisesti joku vaikka hengailee jossain porukassa. Se ei tarkoita, että se kuuluu siihen porukkaan ja siellä tapahtuu niille sitä ja tätä ja tuota. Ne käyttää niitä huumeita ja ne tekee pahaa ja ne on niitä kriminaaleja. Nyt akat saatana. Ja sitten se, että kivaa kivaa. Menneekö vähän pelottomaksi? Syyttely kans pois silloin kun käy jotakin pahaa. Ei syyttely paranna mitään. Ei. Ja kyllä se, kun ollaan tämmöisessä paikassa kuin Suomi, niin varmaan tuomitaan. Ne, ketkä pitää tuomita. Ja ne, jotka kuuluu vankilaan, menee vankilaan. Ne, jotka ei kuulu sinne, hyvät tyypit, ei joku sinne. Piste. Mutta hypätään tältä Suomi, Keski-Suomi-leveliltä vähän isommalle. Maailmanjohtotasolle, mikä menee mulle niin kuin tässä kohtaa. Mä oon kuitenkin sille tasolle niin kuin tälleen. On tapahtunut myös semmoinen joukko herääminen sillä tasolla niillä, jotka luulee, että pitää toteella niitä johtajia, joiden alaisiksi me ollaan hyväksytty itsemme, kun meille on sanottu, että me ollaan niitä. Niin. Minä heräsin jo armeijassa. Kun meni sinne siinä portilla ja tajusi, että tämähän on leveli, mä pelleilen näille, näytin kieltä ja keskaria niille lähi. Ei siellä pää silleen, usko siihen. Niitten siihen sotakeimiin siihen. Sitä paitsi muutenkin. Onko mulla vähän liian nextit jutut? No se johtuu just siitä, että mä oon niin hain. Ja siksi. Ne on tumma alaskin sieltä välillä. Niin. Se on meitsin niinku juttu nyt. Mä sanon sen tällaisenä paljon huumeita käyttäneenä. Kertaakaan siitä silleen, just siksi kun hyvä tyyppi siinäkin on. Ja tutkimusmielessä on itteeni tutkinut ja eri ainekompoja testanneena. Tajuntaa laajentaneena ja päätä niin. Sen sisältä ja ulkoa tutkineena, huumeilla ja ilman, niin voin sanoa, että on ratkaistu myös tämmönen tappamisen paradoksi ja kaikkea sellaista. Ja sitten ihan sotilastasolla liikkuu näitä juttuja, mitkä lähtee multa. Ja sitten se, että ihan generaalitasollakin noin oikeastikin. Niin kyllä näitä on. Mä etsin on kirjoitellut, siis pakkoon, jossa kirjoitin paljon valtiotasolle näitä. Ja sitten kun kysyttiin sitä, että kun mä teen mukaan pahaa ja rikollakia, niin miksi mua ei tuomita. Mä selitän poliisiin niin paljon, sinänsä ketään vasikoimatta niistä, mitä ne huumeet tekee, mitä mä silloin tajuan, miten mä sen teen. Ja sittenkin mä kerron vielä, jos mä oon piikittänyt, että siis paljon mä piikitin ja mitä. Ja vien sen tällaisille paljon lääketiedettä, ihmisten neurologiaa, tällaista tutkineen yli lääkäreillekin. Monta kertaa on vienyt niitä, että hei, mä löysin esimerkiksi Jumala mun olemuksesta. Ja mä löysin semmoisen Jumalan, mikä pystyy mihin tahansa. Aloin siitä selittää, niin vähänkö meni jännäksi. Ei se sitten enää kiinnostanut, mikä huume se oli, millä mä sain päässä semmoisen välähyksen, millä mä pääsin sille matkalle, missä mä meen niitä. Ei, ja silloin kun mä sitä teen ja tästä niinku kerron, niin ei se sitten enää kiinnosta, olinko mä jossain kriminaaliporukassa ollut joskus. Ja nyt tekin mä sanon sen, että ei se oo silleen, että kaikki, jotka on jonkun semmosen kaveri, joka tunnetaan semmosena, että sillä on tapana vähän vedellä, niin ne on kaikki narkkareita ja ne on kaikki kouluvankilla. Ei tuo vanhan kansan semmoista todella tietämätöntä ja typerää ajattelua. Ei nykyään enää eletä tuota. Teidänkin pitäisi upgradea ittenne tälle vuosituhannelle oikeasti. No niin, mennään sitten vielä siihen, että niin mä tässä kerroin siitä jo. Mutta kerron vielä uudestaan, että on tämmöistä, kun mä puhun manipuloinnista, niin mä tarkoitan siis myymistä ja tällaista ajatuksen myymistä ja semmoista, että saadaan lähes kenet tahansa uskomaan johonkin jonkun tyypin suuruuteen ja valtaan ja
että se pystyy siihen ja siihen ja se voi hallita niin ja niin isoa ihmisjoukkoa. Ja sitten kun siihen uskotaan ja sitä puhutaan, niin silloin se pysyy se äijä korkealla ja se on vaan vitun hyvä manipuloimaan. Niillä on mediat ja ne voi uutisiin laittaa saman tien näkyviä ja mummothan uskoo, kun niin sanotaan. Kun ne on just sen ja vaarit ja keskisuomalaiset tämmöiset keski-ikäiset miehetkin vielä uskoo ja ne tykkää, kun Suomen lippu nousee ja ne tykkää tästä ajattelusta, että meillä on tää niin kuin valtio tälleen näin ja armeija pitää käydä ja joo. Me ei sanoo, että joo, nämä en nostaa lippaa vieläkin. Niin, no se on ihan jees ajattelu, kun meillä on se Venäjä siellä, sieltä tulee taas ne jälleen. Tätä pitää tehdä se raja-aita siihen. Ja... mä olin kerran niin korkealla, että mä näin sen, kun Jumala tuli sieltä silleen. Mullekin antaa niin kuin tehtäväksi kertoa ja valistaa se, mitä mä tiedän, mitä ihmiset ei vielä kaikki tiedä. Niin sitä vaan, että näiden diplomaattisella tasolla liikkuu muun muassa semmoista tietoa, että kyllä ne noin meidän korkeammat minät sieltä eri ulottuvuudesta, niin jokseenkin vaikuttaa tämän planeetan liikkeisiin. Ja se ei oikeasti ole se Putinin peli läheskään niin suuri, kun se on vähän lähtenyt. Ja että olisiko se sen pelikohta pelattu, onhan sitä enteity. Semmonen peli on ja pitääkö mun myöntää tästä mun Venäjä-hommasta jotain? Kuulunko mä johonkin semmoseen? Mä sanon vaan, että mä oon tietoinen. Mä saan semmoista kolmannen käden tietoa sieltä. Semmoista tietoa vaan saa. Mä pikkuhiljaa kerron niitä, mutta ihan suomeksi ja omassa YouTubessa ja ihan Matelan roolissa Suomesta. Suomen kielellä, kaksisuuntaisella mielellä, niin onhan se vähän semmonen. Että kun sitä funtsitaan just silleen, mäkin mietin aika paljon, että hei, meillä on yhteinen planeetta. Siis kelatkaa niinku planeetta, minkä piti olla paratiisi, missä me ollaan onnellisia, me rakastetaan täällä ja näin. Ei semmonen, missä totellaan jotain pukumiehiä, kenraaleita ja presidenttejä, jotka johtaa jotakin sotavoimia ja opettaa meidät lainojalla tappamaan. Eikökin sairasta, herätkää siihenkin kaikki mielellä. Ja kieltäytykää kaikki siitä asevelvollisuudesta, niin sekin saadaan lähtemään. Säädetään vaikka uusi laki, että se loppuu. Ja tähän se niin korkealta, että kaikki maat säätää sen yhtä aikaa. Annetaan sitten kaikki yhtä aikaa kansainvälinen hali toisillemme joka maassa. Niin joskus se rakkauden energiataso nousi sen verran, että loppui se saatanallisuus. Vittu tosi siistiä olla näin syvällä. Ja tietää tälleen niin kuin sanoa mitä pitää tehdä. Se vaatte kun meillä on... Mä kerran haukuin ihan lyttyyn. Niin Venäjäksikin haukuin. Kremlin oikein läheti, että ootteko te vittu sekaisin siellä. Ja Suomen hallitukseen Marinille silloin, kun tuli se jauhojengin juttu, niin vittu tähetin silleen, että no niin. Tää pääministeri siellä vähän meditoi taas vittu. Niin, sanoin just noin flipaanesti sinne, olisi pitänyt sanoa jotenkin muuten se, mutta niin. Ja sitten Saulillekin on heittänyt monta kertaa. Varsinkin silloin, kun ne laittoi mut sinne koppiin, niin mä olin silleen, että vittu näin. Ei näin, kun te ette osaa johtaa. No niinku... Kekkonen tsekkonen, että saatanan punaari. Vittu kun te ette tajua. Ja tekin vaan tavoittelette omaa etua siellä. Oikeesti, ei noin. Niin, mun pitäisi tulla johtamaan. Niin ja mä teenkin. Sen minkä voi. Niin, saatana. Ja mä otan YouTubeen nyt korkeammalle. Näin.